mä tälle on mun alkaa muistia mun äijää. Mulle tii jos mauva kantaa. Lävien vädsit, kun ahkuulus on jo. Äijä oli liiter luhti murremme jo. Ahkuulis stovu luhti kohkemme jo. Hommemme tuppi suitsparkkuun jo. Ja muhtumme, kun ahkuulis pahasmelasti. Äijä lävi pisset me jo. Ja ravelkotti pemädille korra tälläkin. Tuo yhden ja jarraa, että vielä kahkulle pahemmelas. Ja se mun muhtuminen mun jarran tasa, että mun puolesta puolesta mun muoraat peliitteres. Ja se on smehtä ja lohella oktamloja. Ja nulla kolle jaihtas ja äijää murti. Ahkuli muhtuman pyrkämelässä ja muhtuman pyrkämelässä. Ja se kartai äijä pyrräsi siitä jo. Susmalai muistui jo. Tähän saa joppi millä yhden halvinna suun kehtsämin. Muhtuman tässä muistelikin kärpien välässä äsi, mutta äijä ei ollut sitä välttämättä oheivilla. Tälle on pääsellä rääfistä, no kuhki heikki ja televi järra muussa mun raaveliassa. Mammutsilla muoraat peliitteressä, joilla täältä piti aina pelissä ennäs monnamilta muoraat. Jälkeen vain muhtuminen olikin jäljellä ja ekollaan. Te suunnitsui tehtävä, että muoraalla nohkaamme ei solleen murra. Te äijä sirruun ja luvaa, että kalkapet haltii suun ja antaa sen, jos on jähty ärväin murten. Mutta mangea mulla on smehtän tientä. Mulla on huomaa sen, että äijä oli häljän suoli murret. Tän verti muoraa, että ahku pirke. Kittä luopparet, ja nyt kuhkeu ahku iällä. Ja tässä mun oppen touta, että tällä rähkisvuotta manka irra sorti.